No moi ihmiset. Hei, Tupecon tulee taas. Ihan mahtavaa. Mä oon nyt tällä hetkellä täällä Hartwall Areenalla, joka me rakennettiin viime vuonna tätä varten. Ja mä ajattelin, kun multa on kyselty ihan hirveästi Tupeconiin liittyvistä asioista, mä tekisin tämmösen infovideon, jossa kertoisin, että mitkä asiat mulle on jo nyt vahvistuneet Tupeconista, niin kun, että missä mä oon milloinkin ja mitä siellä tapahtuu niin kun, muhun liittyen. Ja ensimmäisenä kyllä olen tulossa Tupeconiin. Eli 15.8. Hartwall Areenalla Helsingissä lippuja saa ostettua lippupisteen sivuilta. Mä laitan tuonne niin kun, linkkiin kuvauksen. Tai sitten, jos tulee näihin jäljellä oleviin tubemiitteihin, eli mä itse olen tulossa Turkuun ja Kuopioon, sen lisäksi on Jyväskylässä miitti, johon mä en itse pääse, ja sitten myöskin Assyillä jaetaan jonkin verran lippuja. Mä en tiedä, että arvotaanko ne vai miten tehdään, mutta joka tapauksessa niin kun, sieltä on mahdollista saada lippu, jos hyvä tuuri käy. Mutta jos teillä on vielä lippua, niin kannattaa ehdottomasti semmonen hankkia, että pääsette varmasti tänne tapahtumaan sitten. Mä odotan tätä ihan hirveästi. Oikeesti mulla on ollut semmonen hirveä täpinä tässä, niin kun, varsinkin viime viikon ajan. Mulla on ollut ihan hirveä kiire, osittain niin kun juurikin Tupecon juttujen takia, osittain joidenkin muiden juttujen takia. Sen takia ei ole tullut videoita nyt, mutta mä yritän kuvata mahdollisimman pian lisää. Eli siis, Päälava. Siellä mä tuun olemaan ainakin yhdessä välissä. Mä en vielä kerro kellonaikoja, koska ne saattaa vielä muuttua. Joo, mutta mä tiedotan sitten vielä lähempänä tapahtumaa, että minä kellonaikana tapahtuu mitäkin. Eli Päälavalla julkistetaan yksi juttu, mitä mä oon suunnitellut tässä niin kuin, sanotaan keväästä lähtien. Mä en vielä kerro mitään sen kummempaa, mutta kannattaa seurata lähiaikoina sitä, kun tubaajat käyttää tätä symbolia somessa. En kerro vielä mitään muuta. Siitä tulee hieno juttu. Mä otan ihan hirveästi sitä. Xbox-rekkaa ei ole tänä vuonna tässä. Tässä kohdalla, suurin piirtein tässä hytin kohdalla, tulee olemaan Splane-standi. Eli siis silloin, kun mä en oo Päälavalla tai muualla niin kuin jossain ohjelmassa, mitä mun pitää tehdä, niin silloin mä tuun olemaan tässä niin kuin Splane-standin kohdalla. Se tulee olemaan iso tänä vuonna. Ehkä jotain tommosta koko luokkaa. En osaa sanoa. Mutta sieltä tulee löytymään Splane-jäsenten meet and greettejä, ja myös mun oma meet and greet tulee olemaan siinä. Sen lisäksi mulla on toinen meet and greet jossain, mä en tiedä ihan tarkkaan, että missä kohdalla se on tuolla, mutta mä infoon tuommoisetkin ajat, niin kun, ajat ja paikat tarkemmin sitten lähempänä tapahtumaa. Mutta siis täältä mut löytää aina silloin, kun mä en oo missään muualla. Ja muutenkin varmaan Splane-jäseniä hengailee tässä standilla sitten. Sen lisäksi mä tuun olemaan pelialueella. Siellä tulee olemaan jotain ohjelmaa, niin kun missä oon mukana. En kerro vielä mitään sen kummumpaa, mutta sieltäkin mut löytää. Ja mitähän vielä? Varmasti mä unohdan jotain. Joka tapauksessa, tulkaa Tupeconiin, jos vaan mitenkään pystytte. Se oli viime vuonna niin mahtava tapahtuma, ja tänä vuonna sit tulee varmasti niin kuin 1000 kertaa parempi vielä. Niin mä en malta odottaa, se ei ole enää alle kuukausi oikeesti. Ihan hullua. Hirveä äkkiä kulunut tää aika. Mutta hei, mä joudun nyt tästä menemään muiden kiireiden pariin ja nähdään Tupeconissa, nähdään Turun Tubemeetissä, nähdään Kuopion Tubemeetissä, nähdään Assyillä. Ne on ne paikat, missä mua niin kun tässä lähiaikoina pääsee näkemään vielä sitten. Infoan kaikki nuo Tubemeetti-ajat ja Assyjen niin kun ajat tarkemmin tässä niin kuin lähempänä niitä tapahtumia sitten vielä. Vielä kerran, tulkaa Tupeconiin, te tuutte katumaan sitä, jos ette tuu. Nähdään siellä. Kiitos kun katsoitte. Moi moi!